Vai ihan vaan pikavideo, ainakin toivottavasti. Kun kävin shoppailemassa, tai siis autoin hyvää hyvyyttäni poikaystävääni, joka oli, sai jonkun Anttilan jonkun tällaisen alennuskupongin, että jos ostat tietyllä summalla, niin sit saat näin paljon alennusta, joten luvauduin sitten ostamaan jotain, että saatiin summa täyteen. Ensinnäkin L'Orealin Golden Beige numero 21 luomiväri, joka on yksi mun ihan lemppareista, koska se on tosi käytännöllinen, sopii kulmaluulle hyvin, sopii myöskin ihan tähän luomelle sisänurkkaan hyvin, aivan loistava, voi vaikka pistää poskipäillekin sellaiseksi korostusväriksi. Mä näytän. Tässä on mun vanha. Elikkä näin paljon on siitä tykännyt. Myöskin se hyvä puoli tässä luomivärissä on, että vaikka se on näin niin kuin tyhjä, niin se ei ole alkanut hajoilemaan täältä. Eli mä voin käyttää vielä nämä ihan pienetkin loppujäljet täällä. Mitä on jäljellä. Joo. Ja sitten toinen tuote, eli ei sen enempää tällä kertaa, on Luvenen Natural Code huulipuna numero 4 Satin Coral. Ja Lumenelle pisteet kotiin siitä, että niillä on tässä tällainen tarra, eli kukaan ei pääse availemaan tätä ja kokeilemaan kynsiinsä tai mihin nyt sattuupa sitten vahingossa sitä kokeilemaan. Niin kuin esimerkiksi tämä L'Oreal, niin tässä ei olisi mitään tarraa, joka olisi varmistanut, että tämä on pysynyt kiinni niin, ettei porukka ole käynyt sylkemässä siinä. Mut hei, joo, siis tällainen väri. Eiks oo nätti? Onpa yllättävää, mä ostin vaaleanpunaisen huulipunan. En oo varmaan koskaan ennen ostanutkaan joo. Okay. Ei, mutta tää oli niinku, siis kun mä en yleensä osta tällaisia sävyjä, joissa on niinku ihan selkeä tää enemmän just korallin ja persikan värisyys. Värisyys. On ihan puhua, mut en ehkä samalla kun pistän huulipunaa. Eli toistaan värinen aika matta. Jännää. Ootas vähän. Joo. Hei, tykkään. Milloinkohan mä en olisi tykännyt jostain meikistä? No on mulla pari tuotetta, joita mä oon inhonnut syvästi sen jälkeen, kun ne on ostettu. Ja kokeiltu. Joo. Ei muuta sitten tällä kertaa. Moi moi!